Vinkuuko pyörän jarrut? Katsotaan tänään, mitä sille asialle olisi tehtävissä. Joudut sinne laulaa. Jessus. Niin, morjesta morjesta. Pyörän jarrujen vinkuminen tai kiljuminen, niin se on lähinnä epämiellyttävää. Ei se välttämättä kerro siitä mitään, että kuinka hyvin se jarru toimii, mutta onhan se nyt vähän kiusallista. No, heti kättelyssä voidaan poissulkea tämmöinen tapaus, mikä sinänsä on normaalia, että jos jarru kastuu, se saa roiskevettä, sadevettä, lunta tai niin edespäin, niin se kyllä kiljuu aikansa. Mutta toki, jos ei sinä muuta vikaa siinä jarrussa ole, niin se sitten myöskin lakkaa kiljumasta, kun se jarru lämpiää ja kuivuu uudestaan. Se, mitä mä oon itse kokenut parhaaksi keinoksi ehkäistä jarrujen kiljumista, on pitää ne jarrut puhtaana. Eli joko tuollaisella isopropanolispreillä tai sitten tämmöisellä ihan pyörän jarrujen puhdistukseen tarkoitetulla spreillä, niin puhdistaa jarrulevyt, ja jos sulla on vannejarru, niin vanteen se jarrupinta. Eli laitetaan tätä spreitä puhtaaseen rättiin ja sitten pyyhkästään tällä tuo jarrulevy. Tämä on niin pieni homma, että se tosiaan kannattaa tehdä usein. Mä itse teen vähintäänkin nyt silloin, kun mä pyörän pesen, niin sen jälkeen, kun voimansiirto vaatii vähän erikoiskäsittelyä, niin myöskin jarrut. Eli pyyhkäsen jarrulevyt puhtaaksi jälkeen, kun mä oon pyörän pessyt. Siihen ne on tietysti paitsi ne ajossa tullut, että moskat käynyt siinä levyssä, niin myöskin sitten siinä pestessä jotain pesuvettä siihen mennyt ja sitten mukana sitten epäpuhtauksia. Toiset jopa suojaa jarrulevyjä pestessänsä, mutta mä en kyllä sitä nähnyt tarpeelliseksi. Kyllä sen tällä puhtaaksi saa. No, tästä voi herätä kysymys, että entä sitten jarrupalat, että eikö se ole sama juttu? No kyllä ja ei. Eli kyllähän siinä niin kuin sama lika varmaan käy sielläkin. Mutta toisaalta, kun tuo jarrulevy on tuommoinen kova teräslevy, niin se jarrupala on sitten taas huokonen, joka imee sitä tavaraa sisäänsä. Mutta otetaan nyt pois, niin nähdään vähän mikä homman nimi. Että kyllähän nämä voi samalla periaatteella putsata. Mutta ei se mun kokemukseni mukaan vaikuta siihen jarrun toimintaan oikein yhtään mitään. Täällä on tietysti jarrupölyä näistä paloista itsestään lähtenyt tavaraa ja muuta likaa maantieltä. Näiden jarrupalojen kanssa ehkä se tärkein on, että pitää ne siis erillään kaikesta voiteluaineesta. Ketjun voiteluaine esimerkiksi helposti voi päätyä jarrupaloihin, jolloin se on mennyttä, voidaan sanoa, koska se imeytyy tuohon huokaseen materiaaliin. Sama joku jarruneste, jos lirahtaa jarrupalaan, niin uusi pala oikeastaan on se käytännön toimenpide, mitä sä voit silloin tehdä. Sanotaan jopa, että ihan ihon rasva vaikuttaa siihen jarrun pitoon, eli ei kosketa jarrulevyyn eikä tuohon jarrulevyn kulutuspintaan, niin edes sormi. Eli rasvaaminen ei ole keino poistaa jarrun vinkumista. En tiedä, onko se urbaani legenda, kun sanovat, että joku on näinkin yrittänyt. Mutta tämä jarrupalojen kulutuspinnan materiaali, se kyllä vaikuttaa tähän vinkumiseen. Eli on kahta pääkategoriaa, näitä niin sanottuja resin orgaanisia paloja ja sitten sintrattuja niin sanottuja metallipaloja. Ja ne metallipalat on niin kuin lähtökohtaisesti herkempiä kiljumaa. Se on kovempaa materiaalia. Mutta on tällä resinpalallakin ongelmansa tässäkin mielessä. Eli tämä on pehmosempaa, tämä kuluu enempi, siellä on jarrupölyä ja tietysti kaikkea muuta likaa, niin se saattaa niin kuin liipaantua, kiilottua tuohon tuon jarrupalan pintaan semmoiseksi lasimaiseksi pinnaksi. Ja silloinhan se jarru ei myöskään pidä kunnolla, mutta se rupeaa kiljumaan. Ja sille on tehtävissä yksi tämmöinen kotikonsti. Eli otetaan pala 120 tai 100 hiomapaperia ja hiotaan tästä palasta se kiiltävä pinta pois. Ihan vaan näin. Näihin muihin saastumissumoihin ongelmiin tämä konsti ei auta, eli jos siihen menee vaikka sitä öljyä tai jarrunestettä, niin se imeytyy tuohon jarrupalamateriaaliin ja se on siellä niin syvällä, että et sä sitä hiomalla pois saa. Käytännössä se konsti on silloin vaihtaa uudet jarrupalat. Mutta jos siinä on tuommoinen lasittunut kova pinta, niin tämä voi auttaa. Sen kiljumisen tietysti mahdollistaa myös semmoinen jonkinnäköinen resonointi kautta värinä tuolla järjestelmässä, mihinkä voi olla montakin lähdettä. Yksi on se, että jarrulevy on varmasti kiinni kiekossa oikein. Se tietysti on muutenkin hyvä varmistaa,
Meillä on oma videonsa, jossa jarrulevy vaihdetaan, ja siinä katsotaan myöskin paitsi se kiinnitystapa, niin myöskin tuo jarrulevyn paksuus. Koska sittenhän, että jos se kuluu niin kuin jo niin, kuin niin sanotusti limiteille, niin sehän voi lähteä kanssa niin kuin väriseen sitten jarruttaessa. Ja yksi, mikä voi sitä aiheuttaa, on tietysti, että jos tämä jousi tässä näiden jarrupalojen välissä ei ole esimerkiksi kunnolla paikallaan, niin sehän saattaa sitten päästä tuo jarrupalan liikkumaan ja pahaan asentoon tuolla jarrulevyä vasten. Toki jarrusta voi lähteä kuulumaan ylimääräistä ääntä silloinkin, kun tuo jarrupalan kulutuspinta kuluu kokonaan pois, jolloin se ottaakin se metalli jo tuota jarrulevyä vasten tai vannejarrussa se jarrukengän runko ottaakin siihen jarrupintaan. Silloinhan lähtee tapahtuu jo niin kuin vahinkoon näille vastinkappaleillekin. Se on vähän eriluonteinen ääni, se ei ole niinkään tuommoista kiljumista, mutta toki jos pyörästä lähtee jarruttaessa ylimääräistä ääntä kuulumaan, niin kyllä toikin kannattaa tarkistaa. Sitten vielä yksi juttu, joka nyt ei tietysti enää auta siinä vaiheessa, jos se jarru jo kiljuu, mutta tämmöinen ennakoiva toimenpide. Jos sulla on uusi pyörä, tai pyörä, johon sä oot asentanut uudet jarrupalat, tai uuden jarrulevyn, tai molemmat, niin se jarru vaatii sisäänajoa. Eli teet alkuun semmoisia pitkiä laahaavia jarrutuksia, jotka ei pysäytä sitä pyörää kokonaan, vaan hidastaa vaan, sitten kiihdytät vauhdin uudestaan, teet saman laahauksen uudestaan molemmille jarrulle monia kertoja, niin ne tekeytyy ne puoliskot toisiinsa, ja tämä oikeasti vähentää sitä kiljumisen riskiä. Jos sulta löytyy itseltäsi hyviä vinkkejä tähän aihealueeseen, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon kommentteihin, ja kiitos kun katselit, nähdään taas, moi moi! Vannejarruihin vielä semmoinen lisävinkki, että et asenna niitä täysin vanteen suuntaiseksi, vaan pikkasen niin kuin etupäät lähemmäksi vannetta kuin takapäät, niin kuin auraamaan. Se vähentää tätä kiljumisen riskiä oleellisesti.